Tiesitkö, että vain ani harvalla tuotteella ja yrityksellä on kilpailuetu? Markkinoiden näkökulmasta lähes kaikki tarjoavat samaa. Tämä johtaa hintakilpailuun tai yrityksen tuntemattomuuteen. Kasvu ei synny tekemällä enemmän sitä samaa. Kasvu syntyy luomalla uusia ideoita, ylivertaisia tuotteita ja palveluita. Jotta siinä onnistuu, on ajateltava uudella tavalla. On ajateltava asioita, joita ei ole vielä ajateltu. Haastavinta on siis haastaa oma ajattelunsa. Äänessä on Markku Vierula, konsulttikirjailija sekä markkinalähtöisen ajattelun asiantuntija. Uskallanpa väittää, että kansainvälisen tason asiantuntija. Olen julkaissut aiheesta 2 ylistettyä kirjaa. Kansainvälisen kirjan kustantajana toimii maineikas Springer Nature. Kirjan ytimessä on kehittämäni Löydä kilpailuetusi -työkalupakki. Sen avulla tuote tai yritys löytää markkinalähtöisen kilpailuedun. Työkalupakkia konkretisoin supisuomalaisin yritysesimerkkejä. Kilpailuetuja on perinteisesti 3. On hintakilpailuetu, fokusoitumiseen perustuva kilpailuetu ja erottautumiseen perustuva kilpailuetu. Tuotelähtöisessä ajattelussa pyritään erottautumaan kilpailijoista. Siinä ei luoda uutta, vaan toimitaan jo olemassa olevilla markkinoilla. Siinä missä tuote, tuotanto ja kilpailijalähtöinen ajattelu on ajattelultaan rajattua, on markkinalähtöisessä filosofiassa ajattelun avaruutta äärettömästi. Se tarjoaa enemmän tilaa luovuudelle ja inspiraatiolle. Mitä eroa on sitten tuotelähtöisellä ajattelulla ja markkinalähtöisellä ajattelulla? Tuotelähtöinen toiminta perustuu siihen, että yritys valmistaa tuotteita, joita se pyrkii myymään markkinoille. Ne ovat siis kauppaamistoimenpiteitä. Vastakohta on markkinalähtöinen ajattelu, jossa yritys pyrkii löytämään arvoja ja luomaan ylivertaisia tuotteita ja palveluita. Markkinalähtöisessä ajattelussa kilpailuedun määritelmä on saman sisältöinen kuin innovaation määritelmä. Kilpailuetu on olemassa, kun yritys parantaa asiakkaan toimintoja, tekee tutun asian paremmin tai kehittää jotain uutta, jonka asiakas kokee paremmaksi kuin jo markkinoilla olevat ratkaisut. Kilpailuetu on hopealuoti, joka läpäisee koko organisaation. Se on johdon strateginen linjaus, se on hissipuhe, viestintä, markkinointi, myyntiviestit, missio ja visio. Kilpailuetu on se, jonka varassa yritys toimii kilpailulla markkinoilla. 3. se on se suunta ja konsepti, jonka varassa tuote tai yritys rakentaa pitkäjänteistä toimintaa, muun muassa työnantajabrändiä. Kun yritys luo innovaation, sillä ei ole vielä kilpailuetua. Mutta kun yritys luo kilpailuedun, on sillä myös innovaatio. Markkinalähtöinen ajattelu toimii kiintopisteenä ja palloseinänä innovaatiota kehitettäessä. Se löytää piileviä odotuksia ja luotaa tulevaisuuden tarpeita. Ei siis perinteinen fit to market ajatus, vaan fit from market. Kun yritys löytää kilpailuedun, on sillä 1 huoli vähemmän ja 10 ilon aihetta enemmän.